Meidän seurakunnassa on rukoiltu sitä, että armolahjat alkaisi toimimaan. Ja mä uskon, että se on semmoinen Jumalan mielen mukainen rukous. Mä uskon, että meidän seurakunnassa on paljon armolahjoja. Paljon armolahjapotentiaalia. Mutta mä mietin, että onko se vähän niin kuin se kuuluisa jäävuori, että se mikä näkyy, niin on vaan ehkä se 10% ja 90% on ikään kuin piilossa tai jossain kätkössä. Mitä tälle asialle voisi sitten tehdä? No on edelleen hyvä jatkaa rukoilemista. Toinen asia, mitä me voidaan tehdä, on se, että me opetetaan armolahjoista. Koska niitä asioita seurakunnassa tapahtuu, mistä seurakunnassa opetetaan. Jos sä ajattelet, että hei, mä haluaisin kemistiksi, että olisi tosi kiva kehitellä kaikkia litkuja ja muuta, niin kyllä sä ehkä tarvit jonkun semmoisen alkuponnistuksen tai alkusykäyksen, että hei, nämä on niin nämä periaatteet ja tämä on koeputki ja tästä käännetään, kaadetaan tänne. Eli on hyvä edetä armolahjoissa myös niin, että joku opettaa. Jollain voi olla joku armolahja. Sä et välttämättä itse edes tiedä. Ehkä se on sulla aina ollut, tai sä vaan tiedostat, että no, mä nyt vaan tiedän asioita, tai jotakin sun elämässä tapahtuu. Ja sä ihmettelet, että mitä tää on, mistä tää tulee. Ja se voi olla, että se on Jumalan antama palvelulahja sinulle. Armolahjoista voisi puhua paljonkin, mutta mä rajaan tämän päivän aiheen profetoimiseen. Profetian arvosteluun ja profetian arviointiin. Ja varmasti tässä on noussut joitakin ajatuksia, että se on Beveren kirjasta, näinkö sanoo Herra. Mutta kirjan lukeminen on mulla vasta puolessa välissä, että mulla ei ole ehkä ihan valmiita vastauksia, mutta jotenkin mä oon kokenut, että tämä on elänyt mun sydämessä aika vahvasti, koska mä mietin, että mikä juttu tämä on. Ja tähän aiheeseen liittyy paljon kysymyksiä, paljon ajatuksia, mitkä ehkä ei ole ihan vielä valmiita, mutta ehkä me voidaan pohtia niitä ja oppia ehkä yhdessäkin. Lähdetään kuitenkin liikkeelle Raamatusta, ensimmäinen korintolaiskirje 14, 1-5. Eli ensimmäinen korintolaiskirje, luku 14, 1-5. Tavoitelkaa rakkautta ja pyrkikää innokkaasti saamaan hengellisiä lahjoja, varsinkin profetoimisen lahjaa. Kielillä puhuva ei näe puhu ihmiselle, vaan Jumalalle. Häntä ei ymmärrä kukaan, sillä hän puhuu salaisuuksia hengessä. Profetoiva sen sijaan puhuu ihmisille rakentumiseksi, kehotukseksi ja lohdutukseksi. Kielillä puhuva rakentaa itseään, mutta profetoiva rakentaa seurakuntaa. Tahtoisin teidän kaikkien puhuvan kielillä, mutta vielä mieluummin tahtoisin teidän profetoivan. Profetoiva on suurempi kuin kielillä puhuva, ellei tämä samalla selitä niin, että seurakunta siitä rakentuu. Rakkauden tavoittelu on tärkeää, koska rakkauden ilmapiiri luo hyväksyntää. Se poistaa pelkoa, se, että hei, että tuo vapautta, että hei, sä oot ihan ok, sä saat olla sellainen kuin sä oot. Rakkaudessa on hyväksymisen tunne tai hyväksytyksi tulemisen tunne. Ja se on tärkeä asia, kun me puhutaan armolahjoista. Monet sanoo, että kun täällä meillä käy vierailevia puhujia, mä usein kysyn, että hei, kerro, miten sä koet tämän seurakunnan ilmapiirin? Niin tosi monet, tai lähes aina se vastaus on, täällä on tosi vapaa ilmapiiri. Täällä on helppo olla, täällä on helppo tulla, täällä on helppo puhua, täällä on helppo rukoilla. Ja mä ajattelen, että missä Herran henki on, siellä on vapaus, niin kuin Raamattu jossain sanoo.
Ja mä ajattelen, että jos ja kun meillä on täällä vapaus, niin se on hyvä lähtökohta sille, että armolahjat saisi alkaa toimimaan. Meitä kehotetaan erityisesti tavoittelemaan profetoimisen armolahjaa. Profetoiminen on vahva armolahja, koska se ei vaan rakenna sitä yksin sitä lahjan käyttäjää, vaan se rakentaa koko seurakuntaa. Jos joku miettii, että mistä sä puhut, mikä on profetoiminen, niin selitän hiukan. Profetoiminen tarkoittaa sitä, että joku ihminen kertoo tai saa Jumalalta johonkin tilanteeseen tiedon, jota inhimillisesti katsottuna ei voisi tietää. Kuvitellaan vaikka sun tilanne, olet perjantaina saanut soiton lääkäriltä, että hei, se sun tilanteessa, ne kokee, että ne on tosi hälyttäviä ja tämä tilanne on vakava. Sitten sä tulet sunnuntaina seurakuntaan ja joku nousee täällä ja sanoo sanat, että hei, sinä, joka murehdit sun sairauttasi, älä pelkää, mä tiedän sen, se ei ole vakavaa, se ei kuolemaksi, mä parannan sen. Eli tavallaan se tulee ihan suoraan sun tilanteeseen. Usein se voi koskea tulevaa. Usein kun mä ajatellaan, että profetia tulee, niin sitten sä oot, no onko se tänään tai tällä viikolla, ensi viikolla ihan maks. Mutta joskus voi mennä aikaa. Voi mennä viikkoja, kuukausia, vuosia, 10 vuosia. Noin 2,5 vuotta ennen kuin mä tapasin Jaanan, mulla oli semmoinen Kerttu-ystävä. Hän oli mun äidin ikäinen, ettei tarvitse sen enempää miettiä. Ja Kertulla oli hyvin vahva profetian lahja. Ja erään kerran Kerttu sanoi mulle, että sä menet naimisiin ja sä palvelet yhdessä sun vaimos kanssa valona ja suolana. Mä ajattelin, oho, ei ole vaimos tietoa. Se oli ihan mahdoton tilanne siinä kohtaa, että ei mikään viisari ollut siihen päin kallellaan. Mutta Jumala näki ja tiesi sen. Ja siinä kului noin 2,5 vuotta ennen kuin mä edes näin Jaanan ensimmäistä kertaa, enkä silloinkaan tiennyt, että bling, tossa on mun rukousvastaus, niin kuin täällä joku jo kertokin. Usein profetia kehottaa parannukseen. Eräs henkilö kertoi, hän oli ollut jossain tilanteessa tai seurannut sitä, ja siellä puhuja oli sanonut, että täällä jonkun ihmisen elämässä on tällaista ja tällaista syntiä, tee siitä parannus, Jumala haluaa käyttää sua enemmän ja viedä sua syvemmälle hänen tuntemisessaan. Ja tämä kaveri meni kokouksen jälkeen tälle puhujalle sanomaan, että hei, se on minä. Sä puhuit mun tilanteesta. Voitko sä rukoilla? Mä haluan vapautua tästä asiasta. Eli nyt tiedetään, mistä puhutaan, kun puhutaan profetiasta. Mutta profetia oikeastaan se on ihan kauhean vaikea asia. Mä oon saanut profetian ihmiseltä, joka ei ole toteutunut. Vaikka monet muut hänen profetiansa on toteutunut. Sitten siellä on yksi semmoinen vähän niin kuin, että no ei tämä arpannut, ei voittanut, tai miten se sanoisi. Sitten mä oon saanut profetian joltakin ihmiseltä, joka on siinä maineessa, että hei, hän on Jumalan profeetta, että kun hän profetoi, niin se toteutuu. Ei ole mitään tapahtunut. Eli ne ei ole mun kohdalla toteutunut. Sitten on profetioita, jotka tulee vähän puskasta. Joku tulee sanomaan, että hei, näin ja näin. Sitten miettii, että mistä tämä tuli, mistä mä voin tietää, jos mä tunne ihmistä ja enkä tilannetta. Ja sitten ehkä mä laitan sen vähän sinne varaston hyllylle. Mä laitan sen nyt tänne odottaa, että jos se jossain vaiheessa alkaa aukeamaan. Eli mistä voi erottaa, että profetia on oikea? Koska se profetoija on Jumalan lähettämä. Ja milloin ehkä profetia on jostakin muusta lähteestä. Yksi hyvä lähtökohta, ja semmoinen oikeastaan niin tärkeä alleviivaa se itsellesi,
Ensimmäinen korintolaiskirja 13 ja 9. 1 korintolaiskirja 13 ja 9. Tietämisemme on näet vajavaista tai osittaista, niin kuin joku sanoo. Minustakin on aika kiva, vajavainen tai osittainen, että me saadaan joku osa jostakin. Ja profetoimisemme on vajavaista. Vaikka kyseessä olisi kuin kuuluisa saarnaaja tai julistaja tai profetoija, niin hänen profetoimisensa on vajavaista. Minusta on aika hieno ajatus. Eli suhtaudu siihen kaikkeen varauksella. Ja sinä, joka profetoit tai haluaisit profetoida, valmistaudu siihen, että sunkin kohdalla se on vajavaista. Ihan yhtä lailla. Tulee erehdyksiä, tulee tulkintavirheitä, tulee toimintavirheitä, et sä olekaan erehtymätön. Koska tulee virheitä, tulee myös kritiikkiä. Joku, tai ehkä kuulet syytöstä, että no hei, Juha, mikä sä kuvittelet olevassa? Älä profetoi, nyt mokasit pahemman kerran. Älä profetoi, laita ihan suu suppuun. Tärkeä on myös se, että miten mä itse suhtaudun, kun joku profetoi mulle. Ja tämän henkilön profetia ei toteudukaan. En mä voi sanoa, että hei, sä oot väärä profeetta. Koska profetoiminen on vajavaista. Ja koska me ollaan oppimassa, me kaikki tehdään virheitä. Minä teen, sinä teet. Ja se on vaan niin pakko hyväksyä, se on vaan pakko kestää. Mutta sitten on toinenkin puoli. Jos sä profetoit liian hyvin, niin ei sekään ole hyvä. Jos aina osuu kohdilleen, koska se herättää kateutta. Vaikka näin ei tulisi olla. Eräs nainen, joka on jo taivaan kodissa. Hän oli hyvin rikkilyöty. Juuri tämän asian tähden. Hän muutaman kerran profetoi meille jostain tilanteesta. Ja ne oli jotenkin niin kuin utopistisia, että hei, ei tämä voi ikinä pitää paikkansa. Muistan kerran menettiin Jyväskylästä Turkuun, se oli jotain syyskuuta, en muista soitinko tälle henkilölle vai soittikohan mulle tai meille. Me oltiin autossa, muistan siellä jossakin, varmaan Jämsän kohdalla tai jotenkin se oli niin vahva se tilanne. Ja sitten te olette kohta Turussa. No, että ei voi pitää paikkansa. Mutta me oltiin seuraavana kesänä Turussa. Mutta tämä nainen joutui kantamaan raskasta taakkaa. Oli paljon valhepuhetta, oli paljon ulossulkemista, oli paljon juoruilua, oli kateutta. Mikä oli sieluvihollisella tehokkaampi keino saada profetoiva hiljaiseksi kuin tämä? Estää Jumalan armolahjan toiminta. Eikö just se, että mitätöinti, alaspainaminen, pahat puheet, kaikki tämä? Tämä nainen sanoi itsestään, että mä oon tämmöinen kyykyssä oleva Jumalan mannaryyni. Miksi ihmiset kadehtii mua? Musta ei ole mitään. Täällä puhuttiin ennen kokousta jonkun kanssa ja eilen puhuttiin nöyryydestä. Mä uskon, että tämä henkilö oli oppinut nöyryyttä tämän lahjan kanssa. Sä, joka tänään kipuilet tämän asian kanssa, niin mä haluan rohkaista sua. Jumala on antanut sulle sen lahjan ja hän haluaa, että sä käytät sitä. Mutta yhtä lailla sieluvihollinen haluaa estää sen, koska se on Jumalan toimintaa. Kumman halu saa sun kohdalla toteutua?
Ajatteleeko sä, että mä en halua kärsimystä, mä en halua mitään ikäviä puheita, ei tuskaa, ei tuloksia. Vai haluatko sä, että hei, mä haluan kasvaa tässä prosessissa. Mä haluan kantaa sen kivun, josta Herra kuuluu sitä, koska mä haluan myös kokea sen siunauksen, mitä tulee olla Jumalan, kun on Jumalan käytössä. Jatketaan ensimmäisestä korintolaiskirjasta luvusta 13, 29. 1 korintolaiskirje 13, 29. Profeetoista saa puhua 2 tai 3 ja muut arvostelkoon. Monesti puhutaan, että seurakunnassa ei sit muuten saa arvostella. No ei saakaan, mutta ehkä profetiaa saa. Mutta miten se tapahtuu? Miten profetiaa arvostellaan? Koska haluan alleviivata, että tässä ei sanota, että arvostele sitä profetoivaa. Ei vaan se sanoma. Erään kerran meidän autohuolto ei mennyt ihan putkeen. Siinä tapahtui jotakin, tai jäi tekemättä, tai jotakin sellaista. No mä ajattelin, että tämä on sellainen asia, että mä haluan siitä huomauttaa. Mutta en mä mennyt sinne korjaamon puolelle, etsinyt sitä mekaanikkoa ja sanoin, että sinä kelvoton ihminen, että sä oot ihan huono ihminen ja Jumala ei rakasta sua ja sä oot menossa kadotukseen. Hei, mä kerroin sinne vastaanottoon, että hei, tää homma ei nyt mennyt ihan putkeen, että voitte sitten katsoa tää uudestaan. He katto, asian kunnossa ja mä oon edelleen tämän saman korjausliikkeen asiakas. Eli samanlainen tilanne, asennoituminen tulisi olla, kun me arvostellaan profetiaa. Arvostellaan sitä, mitä on sanottu, mitä on puhuttu. Ei sitä, joka on tuonut sen asian esille. Ei hänen persoonansa, ei hänen uskoaan, vaan se, että hei, sä sanoit tässä näin, mutta musta Raamattu opettaa vähän eri tavalla. Onko sä ottanut tämän huomioon? Tai jotain muuta. Mitä muita asioita tulisi ottaa huomioon, kun me arvostellaan profetiaa? Usein sanotaan, että oikea profetia rakentaa, kehottaa ja lohduttaa. Ja sitten mä lisäisin siihen vielä, että oikea profetia usein kehottaa parannukseen, niin kuin kerroin tästä yhdestä ystävästä. Muistaaksä, millaisen profetian Paavali sai siellä Damaskoksen tiellä? Se ei ollut tämmöinen, sinä poikani, minä teen sinusta suuren teologin. 2000 vuoden aikana kaikki tulee ihmettelemään sun järjenjuoksua, sun ajatuksia käännetään kaikille kielillä. Kaikki tuntee sut. Ei se ollut tällainen. Tässä Peveren kirjassa puhuttiin just tästä, että profetiat on muuttunut tänä päivänä. Paljon profetoidaan, onko se 7 hyvää ja 8 kaunista. Hyviä asioita, sun palvelu. Jumala nostaa sut uuteen palvelutyöhön, sä saat menestystä ja sä saat sen kuninkaan linnan tai mitä se nyt sitten ikinä onkaan. No jos se on näin, niin hyvä, mutta tavallaan niin ollaan tarkkoja siinä. Mietitään sitä. Ja mitä Jeesus oikeasti sanoi sille Paavalille? Minä osoitan sinulle, kuinka paljon hän joutuu kärsimään minun nimeni tähden. Oliko tämä oikea profetia? Oli tietenkin. Oliko siinä rakentumista? Oliko siinä kehotusta? Ei varmaan siinä hetkessä. Mutta mä uskon, että se oli Paavalille paljon rohkaisevampaa, kun hän oli siellä kärsimyksissä, vankilassa, niissä vaikeuksissa. Hän tiesi, tämä on se, mistä Jumala puhuu, mistä Jeesus puhui jo. Se oli paljon rohkaisevampaa kuin se, että susta tulee jotain suurta.
oikein profetian sopusoinnussa Raamatun kanssa. Ja sen tähden sun on hyvä tuntea sun Raamattossa. Jos sun sydämelle nousee ajatus, että tämä pitäisi viedä esille tai tuoda julki, niin ehkä sun on hyvä miettiä, että hei, miten tämä suhtautuu Raamattuun. Tai vastaavasti, jos sä saat profetian, niin mieti, miten se suhtautuu Raamattuun. Voit myös tutkia sitä, miten profetia tuodaan julki. Jos on niin, että no onneksi teistä nyt ei ole ketään, mutta vaikka mä olisin jossain kokouksessa ja mä nousisin kesken saarnaa ja keskeyttäisin sen saarnaajan ja sanoisin, että näin sanoo Herra, niin ei se ehkä tulisi Jumalasta. Koska Jumala on järjestyksen Jumala. Ja jotenkin mä ajattelin, että se saarna on tärkeämpi kuin se mun profetia. Eli se on tavallaan alisteinen sille. No jos mä puhuisin täällä ihan puuta heinää, niin sit voisi olla, että sinä pappi tee parannus, niin toivon mukaan teistä joku saisi tällaisen profetian. Mutta varmaan paras mittari on myös se, että aika näyttää, käykö se toteen vai eikö se käy. No onko sä ajatellut sitä, että väärä profetia johtaa vääränlaiseen toimintaan, jos sä lähdet seuraamaan sitä profetiaa? Usein sanotaan, että Jumala vahvistaa sen sanansa 2 tai 3 todistajan kautta. Ja se on hyvä työkalu. Jos sama asia niin tulee eri ihmisten kautta uudestaan ja uudestaan, niin ei välttämättä ensimmäisellä kerralla, mutta toisella tai 3. kerralla sanot ruveta miettimään, että Jumala, haluatko sä sanoa ehkä mulle jotakin? Toinen aikakirja 18. Toinen aikakirja 18 kertoo siitä, miten 400 miestä profetoi kuninkaalle, että hei, lähde sotaan, sä saat valtavan voiton ja sä pusket sun viholliset niin kuin ties mihin. Sitten siellä oli yksi profeetta, joka sanoi, että hei, turpiin tulee, jos lähet. Kuka oli oikea profeetta? Nämä 400 vai tämä yksi, joka oli Miika nimeltään? Mutta väärä profetia sai tämän kuninkaan lähtemään sotaan. Ja hän menehtyi siellä. Kenen vastuu on se, jos mä profetoin Masalle tässä, että kuule Masa, sun pitää mennä Liisan kanssa naimisiin, että se on Herran tahto. Sitten hän menee naimisiin ja se on ihan katastrofi. Kaikki voi huonosti siinä. Tai ajatellaan, että sä oot ostamassa taloa ja mä profetoin, että tää on Herralta tää talo ja sä joudut johonkin homeloukkuun ja kaikki sun rahas menee, niin tuutko sä sit haastamaan mut oikeuteen, että hei, mä vedän sut oikeuteen väärästä profetiasta. Valitettavasti tällaisia profetioita on, jotka on vääriä. Ja valitettavasti jälki on ollut myös äärettömän tuhoisaa. Eli kenen on vastuu? Profeetalla on oma vastuunsa, mutta myös sulla on oma vastuunsa. Mistä sä voisit tietää, että kuka profetoi oikein? Ehkä ahdistavaa. Varmaan yksi asia on se, että onko sulla rauha siinä tilanteessa. Jos sä koet levottomuutta, niin rukoile sen asian puolesta. Monti Jaanan kanssa on siitä ennenkin kertonut, mutta kerron sen, koska se liittyy niin läheisesti tähän. Me oltiin eräässä tilanteessa, jossa henkilö, jolla oli, mä pidän häntä, että hän kuuli Jumalan äänen. Ja hän profetoi meille jotakin meidän elämään. Mutta ei tämä sovi meidän ajatukset. Ollaanko me ymmärretty väärin, koska se oli niin vahva myös se profetia. Ja se herätti levottomuutta meissä.
Ja me pyydettiin, että Herra, jos tämä on susta, niin vahvista se. Me laitettiin, joku puhu täällä merkeistä, me laitettiin ihan selkeä merkki, että Herra, ja mahdoton merkki, tai mahdoton, mutta siis kuitenkin semmoinen, että se ei just ollut näköpiirissä. Herra, vahvista sä tää. Ja me koettiin, että me saatiin vahvistus Jumalalta, että ei, tällä kertaa tämän henkilön profetia ei ollut hänen sydämeltään lähtenyt. Usein myös se, että miten profetia jää elämään sun sydämessä. Voit ehkä päätellä siitä, onko se Jumalan aikaansaamaa. Jos se vahvistuu ja se jää niin vuosiksi sun mieleen, jotenkin sä koet, että se vaan niin polttaa sun sydämessä tai jotenkin, että se on aina tuoreena, niin voit ajatella, että ehkä se oli Jumalasta. Mutta jos sä ajattelet, että joku profetoja, ensin sä innostut ja sitten sä mietit seuraavaksi, mistä se puhuu eilen se Juha siinä tilanteessa. Ja sitten menee viikko tai 2, niin sä oot unohtanut jo koko asian, että oliko mitään profeetiaa ollenkaan. Luultavasti se on silloin muusta lähteestä. Miten profetian toteutumiseen vaikuttaa mun oma uskoni? Sanoisin, että ei mitenkään. Joku sanoo, että se pitää ottaa vastaan tai jotakin muuta. Mutta mä ajattelen, että jos et sä usko, niin usein se Jumalan profetia kuitenkin toteutuu. Toinen kuningasten kirja, luku 7, kertoo siitä, että Elisa oli ennustanut, että oli piiritetty kaupunki. Ja ihmiset oli siellä nälänhädässä. Ja sitten Elisa menee ja sanoo, että hei, mutta huomenna sitten syödään. Kaikki saa syödä ihan niin paljon kuin ikinä. Ja sitten jae 19. Mutta upseeri vastasi Jumalan miehelle. Vaikka Herra tekisi luukut taivaaseen, voisiko sellaista tapahtua? Elisa vastasi, sinä saat nähdä sen omin silmin, mutta syödä et saa. Ja niin hän myös kävi. Kansa polki hänet portin luona jalkoihinsa ja hän kuoli. Se profetia toteutui. Mutta tämä, joka ei ottanut sitä uskossa vastaan, jäi paitsi siitä siunauksesta. Mutta usko hän tai ei, se ei vaikuttanut sen profetian toteutumiseen. Toki joskus se oma asenne on tärkeä. Ehkä me lähdetään liikaa juoksemaan asioiden perässä, että okei, Jumala lupasi, että mä saan rahaa, niin mä rupean nyt pelaamaan kaikki rahapelejä, että se varmaan sitten mä vähän jeesaan Jumalaa tai jotakin muuta. Mutta tärkeää on se, että anna asioiden tapahtua. Tiedän tapauksia, missä joku on, Heikki Talo, hänelle profetoitiin, että hän saa rahaa ja hän voitti lotossa, en tiedä montako kymmeniä miljoonia, mutta siis useamman miljoonan. Ja hänen kohdallaan Jumala toimi näin. Mutta tavallaan anna sen virrata, anna sen profetian elää elämäänsä. Mä olisin voinut estää sen Kertun profetian, sen jossa hän sanoi, että ollaan puolisoni kanssa valona ja suolana. Mä olisin voinut, että en ikinä mene naimisiin. Oon yksin koko ikäni. Silloin se ei olisi toteutunut. Mutta mä olisin kärsinyt siinä tappion. Joskus profetia on sellainen, että mä en ymmärrä sitä siinä hetkessä. Tässä joku kerta, siitä on useampi viikko aikaa, niin mä sanoin Jaanalle näin. Kuule Jaana, tämä asia, mistä mä sulle nyt sanon, sä et sitä ymmärrä tällä hetkellä, mutta sä ymmärrät sen, kun sä näet. Lehdessä on viesti. Sanon uudestaan. Eli et ymmärrä sitä nyt, mutta sä ymmärrät, kun sä näet.
lehdessä on viesti. Sitten siinä meni päivä pari, sitten Jaana katsoi jotain lehteä. Hei, onko se tää? Vai onko se tää juttu? Sitten, ei. Et sä tiedät sen sit, kun sä näet. Meni pari päivää, sitten Jaana huomasi. Meillä on semmoinen yksi kasvi, missä on sydämen muotoisia lehtiä. Mä olin sen virittänyt sen lehden johonkin silleen, että Jaana näki sen jossain takan kulmalla roikkumassa. Hei, se on toi sydänlehti. Eli vaikka sä et ymmärrä sitä, kun Jumala puhuu sulle jossain hetkessä. Sä ymmärrät, kun se tilanne tulee. Tämä on just se, mistä Jumala puhuu. Toi lehtijuttu, se oli ihan mun keksimä, se ei ollut mikään profetia. Aina sekään ei ole aitous, tai siis takuu siitä, että joku asia on Jumalasta, jos joku ihminen tietää jotakin sun asioita. Joku voi nähdä sen päällepäin. Joku voi nähdä päällepäin, että okei, nyt tuolla ihmisellä on vaikka puolison haku, ja sitten mä menen sanoa, että Herra lähettää sun elämässä puolison. Tai jotain muuta. Tämä oli helppo esimerkki. Mutta voi olla myös, että vihollisen voimat saa jotain kautta tuotua sen julki. Mä ajattelin, että se voisi olla vähän niin kuin semmoinen haljennut ämpäri tai haljennut semmoinen keramiikkakuppi, missä on särö. Että siitä tavallaan niin kuin vaikka, että siitä niin kuin pääsee jotakin läpi. Nyt mä oon maalannut sulle kauhukuvia siitä, mitä väärä profetia voi saada aikaiseksi. Miten tuhoisaa voi olla väärän profetian kuuleminen. Tai miten tuhoisaa sen esille tuominen. Sä voit ajatella, että ikinä en halua kuulla yhtään profetiaa, enkä ainakaan profetoi itse. Meillä on 2 vaihtoehtoa. Me voidaan ajatella, että hei, tämä profetia on kiva juttu, mutta laitetaan se tänne kaappiin ja ovi kiinni ja avain pois. Ja ei profetoida kenellekään. Ei sallita yhtään profetiaa täällä, ettei vaan tule mitään ikävyyksiä tai hankaluuksia. Ei tule ainakaan sitten väärää. Mutta se ei ole se Raamatun malli. Mä uskon, että se ei ole se malli, johon Jumala haluaa kutsua meidän seurakuntaa. Koska mä ajattelen, että silloin, kun Jeesuksen henki saa vaikuttaa, se on myös profetian henki. Profetia on tarkoitettu meille rakentumiseksi, rohkaisuksi, kehotukseksi, nuhteeksi. Meillä on kokemusta Jaanan kanssa, omalla kohdalla yhteisellä taustalla. Joku tilanne jossain muussa paikassa on ollut ihan rikki. Sitten siihen joku sanoo tietämättä mistään mitään. Jonkun profetian sanan. Jotenkin tuntuu, että se on niinku semmoinen vesitippa janoseen maahan tai janoseen kasviin, että se nousee niinku kukoistukseen. Mä uskon, että elävän Jumalana, elämä Jeesuksen läsnäolo. Silloin armolahjat saa toimia. Silloin Jumala puhuu meille profetian kautta. Ja mä haluan ja mä toivon, ihan yhtä lailla kun me rukoiltiin niitä lapsia, mä toivon, että olisi sellainen seurakunta, missä armolahjat saisi toimia. Missä profetian lahja saisi toimia. Terveellä tavalla, raitilla tavalla, järjestyksessä. Usein profetoiminen, tai uskon, että jokainen, ketä profetoi tai on profetoinut, joutuu kipuilemaan sen kanssa, onko tämä Herrasta. Usein se voi olla, että ehkä saat yhden kuvan. Usein se voi olla, että sulla on yksi sana. Ja jos sä nouset ylös
ja alat puhumaan, niin sä saat jatkoa siihen. Mutta jos et sä nouse, ota sitä uskon askelta, niin se jää piiloon. Rukoillaan tässä. Herra, kiitos Jeesus siitä, että sä oot antanut meille sun lahjoja. Kiitos Herra profetoimisen lahjasta. Kiitos Jeesus siitä, että sä haluat ja sä kehotat, että tavoitelkaa profetoimista. Että jokainen voisi profetoida. Arvostelkaa, oppikaa, opetelkaa. Herra, sitä me ollaan tänään tekemässä. Jotenkin niin kuin kipuilen sen vajavaisuuden kanssa. Kun vajavaisuus ja täydellisyys tulee yhteen. Herra, anna sä meille kyky erottaa, milloin profeetia lähtee sinun maailmasta. Erottaa se siitä, jolloin se lähtee ehkä ihmisestä itsestään tai tulee jostain vieraasta lähteestä. Herra, jos täällä on joku sellainen henkilö, joka olet maahan painettu sen tähden, että sä olet profetoinut. Jeesus, anna oikein niin kuin syttyä uudestaan sun tulesta. Että tavallaan niin kuin se, että mikään ei voi estää. Että sä oot ihan samanlainen kuin se Miika siellä, että 400 jotakin puhu yhtä asiaa. Ja sä koet, että mulla on sana Herralta ja mä haluan sen tuoda esille. Anna rohkeus. Anna luottamus. Herra, anna se meille rakkautta toisiamme kohtaan. Voidaan elää raittiisti. Herra, jos tässä hetkessä haluat puhua jollekulle, rukoilet oikein, laskessa sellainen profeetian henki tähän iltahetkeen, tähän viimeiseen hetkeen. Herra, älä anna minkään estää, älä ainakaan niin kuin ihmispelon, anna estää. Jos sulla on asiaa jollekin meille. Kiitos Jeesus siitä, että sä myös puhut usein synnistä. Tee parannus tästä asiasta. Jos on Herra tällaista asiaa, niin sitäkin me otetaan vastaan. Kiitos Jeesus ja siunaa.